Arvoisa liittokokous, siinä oli vähän mallia siitä, miten huomenna tanssiaisissa pitäisi tanssia. Uskon, että varsinkin meidän hallitus pystyy tuohon loistavasti. Annetaan vielä iso käsi Lock Kids -tanssijoille. Tänä vuonna voidaan todeta, että tässä liittokokouksessa teemana on kaikesta huolimatta, mitä metsäteollisuudessa on tapahtunut, niin tulevaisuus ja sen keskellä ihminen. Siihen viittaa myös nämä nuoret, jotka tänään täällä istuvat myös toistamiseen. Arvoisa ministeri, kutsuvieraat, liittokokousedustajat, kansainväliset vieraat. Minulla on kunnia toivottaa teidät tervetulleeksi Paperiliiton 21. liittokokoukseen. Liittokokous on arvokas tilaisuus, jossa tehdään liiton toiminnan kannalta merkittävimmät päätökset. Toivon, että arvokkuus ei kuitenkaan estä kokouksesta olemasta myös hauska ja iloinen tilaisuus. Ennen kaikkea toivon kokouksen kuitenkin olevan keskusteleva. Joskus edustajat ajattelevat, että kaikki päätökset ovat tehty valmiiksi. Näin kuitenkaan ei ole. Te teette niitä päätöksiä täällä. Toivon, että tänä 3 päivänä käytätte mahdollisimman paljon puheenvuoroja täältä korokkeelta. Käytätte samalla myös rakentavia käytäväkeskusteluja toisten edustajien kanssa. Ja vaihtakaa tietoja ja mielipiteitä liiton asioista. Se vie meidän kaikkien asiaa eteenpäin. 4 vuotta on kulunut edellisestä liittokokouksesta. Aika on kulunut nopeasti. Tähän 4 vuoteen mahtuu myös paljon ikäviä uutisia, jotka koskettavat meidän alaa ja teitä, meidän työtovereitamme. Liian moni paperimies, paperinainen on menettänyt työpaikkansa irtisanomisen takia. Maailmassa tapahtuu parhaillaan talouden uusjako. Aasian maat, Kiina, Pakistan, Intia vaurastuvat ja siellä tulotasoaan myötä kasvava keskiluokka, joka tulee kuluttamaan yhä enemmän myös niitä tuotteita, joita metsäteollisuus valmistaa. On siis tunnustettava tosiasiat, että rakennemuutos alallamme jatkuu edelleen. Emme ole enää se ainut paperintekijämaa, joka ehkä joskus olimme. Tuotantoa rakennetaan lähemmäksi kehittyviä markkinoita. Suomeen on noussut myös uutta yritystoimintaa, kuten esimerkiksi peliteollisuus. Tämänlainen teollisuus tuo maahan uusia työpaikkoja ja uudenlaista innovaatiota, mikä on erittäin hieno asia. Mutta peleistä on vielä pitkä matka perusteollisuuteen ja perusteollisuuden tuomiin työpaikkoihin. Metsäteollisuus on ominta suomalaista perusteollisuutta. Täällä on ammattinsa osaavaa henkilökuntaa joka tasolla. Raaka-ainetta, puuta riittää, sillä se on uusiutuva luonnonvara. Metsä on yhä meidän taloutemme peruspilari. Tämän metsäteollisuuden merkityksen toivomme myös maan päättäjien ymmärtävän. Poliittisilla päätöksillä ei saa vaarantaa teollisuuden toimintaympäristöä. Olen erityisen huolestunut niiden poliittisten päättäjien puheista, jotka pitävät tätä alaa laskevan auringon alana. Sitä se ei ole. On syytä muistaa tämän kaiken keskellä, että metsäteollisuuden osuus suomalaista nettoviennistä on peräti 30%. Suoraan ja välillisesti se työllistää 150 000 ihmistä. Nämä luvut eivät ole vähän. En voi olla nostamatta taas kerran esille rikkidirektiivin tuomaa ongelmaa. 1.1.2015 voimaan astuva direktiivi näkyy jo nyt yhtiöiden toiminnassa. Koska elämme täällä kaukaisessa Pohjolassa, josta kaikki tuotteet viedään tai tuodaan laivalla, on rikkidirektiivi taloudellemme kohtalokas.
Peräänkuulutan myös yhtiöiden vastuuta teollisuuden jatkosta. Investoikaa Suomeen, näyttäkää esimerkillänne, että luotatte omiin tuotteisiin, laitoksiinne ja ennen kaikkea henkilökuntaanne. Joka tapauksessa Euroopassa tullaan tekemään kymmeniä miljoonia tonneja metsäteollisuuden tuotteita. Me suomalaiset olemme valmiit tekemään niitä myös tulevina vuosina täällä paperin tekemisen juurilla. Esitän myös haasteen suomalaisille lehdille, järjestöille, työpaikoille, yksityistalouksille. Käyttäkää suomalaista paperia julkaisussanne, tulosteissanne, kaikissa, missä se on mahdollista. No, on helppo arvostella yhtiöitä, päättäjiä ja markkinoita. On kuitenkin uskallettava katsoa myös peiliin. Teemmekö me Paperiliittona kaikki asiat oikein ja uskallammeko tehdä päätöksiä oikeaan aikaan? Varsinkin niitä päätöksiä, jotka koskevat liiton rakenteiden muuttumista. Pystymmekö puolustamaan jäseniämme riittävästi? Uskallammeko tehdä päätöksiä, jotka näkyvät positiivisina asioina vasta muutaman vuoden kuluttua? Alallamme järjestäytymisaste on pysynyt korkeana. Se on Paperiliiton vahvuus. Mutta emme saa tuudittautua siihen, että näin jatkuu aina. Liiton ja koko AY-kentän pitää olla mukana ajassa, olemalla houkutteleva myös tuleville jäsenille ja katsomalla tulevaisuuteen. Kun nämä lapset joskus etsivät ammattiaan, toivon, että osa valitsee myös tämän meidän alan ja se on edelleen täällä maassa olemassa. Talousmaailmassa puhutaan pankkien stressitestistä. Niissä testataan pankkien toimivuutta muuttuvissa olosuhteissa. Myös meidän liiton on tehtävä oma stressitesti. Onko toimintamme tehokasta ja suunta oikea? Meidän on oltava avoimia myös uusille järjestelyille, jos jäsenten edunvalvonta sitä vaatii. Liittokokous on oikea paikka keskustella liiton suunnasta ja tulevaisuudesta. Tehkäämme oma stressitestimme täällä liittokokouksen aikana. Arvoisa ministeri, hyvät ystävät, seuraava työmarkkinakierros lähestyy ja Paperiliitto tuntee vastuunsa, mutta myös oikeutensa tulevissa neuvotteluissa. Vaadin, että vastuunsa tuntee myös työnantajapuoli. Ylilyönnit ja kohtuuttomat odotukset eivät ole kenenkään etu, vaan nyt on pidettävä maltti päässä ja mieli järkevänä. Työmarkkinakierroksen tulee avaamaan teknologiateollisuus. EK:n alkukevään julistukset nollakierroksesta eivät tule toteutumaan, se on varma. Niin sanottu liittokierros ei kuitenkaan tule olemaan yksinkertainen työmarkkinoita vakauttava malli. Sopimuksen malli ei saa olla työnantajillekaan periaatekysymys. Mielestäni ei ole syytä sulkea pois niin sanottua keskitettyä ratkaisumallia. Se kortti on syytä katsoa loppuun saakka. Selvää kuitenkin on, että vientiteollisuuden on määriteltävä riman korkeus. Ja sitä rimaa suljettu, eli julkinen sektori, ei saa ylittää. Vain näin voidaan turvata myös Suomen teollisuuden kilpailukyky. Tulevan sopimuskierroksen tavoitteet valmistellaan täällä liittokokouksessa, niin jalostuksen kuin raskaan paperin puolen neuvotteluihin. Kuten jo liittokokousaloitteista voi huomata, muutosturva, irtisanomissuoja tulevat nousemaan esille, kun tavoitteista päätetään. Voimakasta kritiikkiä tulee Paperiliiton kentältä myös yhteistoimintalain toimivuutta kohtaan, tai voisiko sanoa sen toimimattomuutta kohtaan. Lähtökohtaisesti on ollut niin, että vähennys- ja lopettamispäätökset on tehty etukäteen. Itse neuvotteluista ei työntekijöille ole ollut juuri paljon hyötyä. Mutta kuitenkin YT-lain toimivuudesta on käytävä laajempi yhteiskunnallinen keskustelu ja mietittävä, miten lakia tulisi muuttaa. Eli näillä sanoilla voidaan todeta, että niin AY-liikkeellä kuin Paperiliitolla
liittää paljon tehtävää ja toivon, että asiat menee eteenpäin tässä liittokokouksessa. Hyvät ystävät, kuluneen liittokokouskauden aikana moni AY-toveri on poistunut keskuudestamme. Toivon, että kunnioitetaan heidän muistoaan hetki seisaalleen noussa. Kiitoksia. Arvoisa liittokokous, olemme erityisen iloisia siitä, että ministeri Erkki Tuomioja on saapunut tuomaan valtiovallan terveiset. Samoin SAK:n puheenjohtaja Lauri Lyly, joka tuo keskusjärjestön terveiset. Seurassamme on paljon kansainvälisiä vieraita, joka ilahduttaa meitä paperiliittolaisia suuresti. Heidän terveisensä tuo Pappersin puheenjohtaja Jan-Henrik Sandberg. Olen ilmoittanut kyllä ruotsalaisille, että jääkiekosta täällä ei tällä kaudella puhuta sitten enää ollenkaan. Hyvät ystävät, vielä kerran lämpimästi tervetuloa Paperiliiton 21. liittokokoukseen. Näin julistan kokouksen avatuksi. Ministeri Tuomioja, olkaa hyvä. Arvoisa liittokokousväki, hyvät kutsuvieraat. Onko suomalaisen metsäteollisuuden sekä yritysten että työntekijöiden tulevaisuus todella niin synkkä kuin viime vuosina on totuttu esittämään? Yleistyksenä en tähän synkistelyyn yhdy. Suomalaisen metsäteollisuuden vahvalle osaamis- ja teknologiselle perustalle on edelleen hyvä ja mahdollista rakentaa. Sen tukeminen on myös maan hallituksen asia. Jotta tässä onnistuttaisiin, on tärkeää löytää sellainen yhteinen tie, joka huomioi yritysten kannattavuuden rinnalla myös laajasti ymmärretyn yhteiskuntavastuun. Yritysten käyttäytyminen ei ole koskaan perustunut yksinomaan kirjoitettuihin sääntöihin. Kapitalismiin liittyy monin paikoin ja monissa maissa vahva patriarkaalinen perinne. Esimerkiksi ruukkien ympärille oli rakentunut sääty-yhteiskunnan kerrostumille perustunut yhteisö, jossa patruunan odotettiin vastaavan työntekijöidensä hyvinvoinnista, moraalista sekä laajemminkin niiden yhdyskuntien kehityksestä, joissa ne toimivat ja vaikuttivat. Ohi sen ja yli sen, mitä vähäinen ja kehittymätön lainsäädäntö edellytti. Suomen metsäteollisuus toteutti vielä 50-luvulle saakka monilla paperitehdaspaikkakunnilla tämänkaltaista yhteiskuntavastuuta. Se merkitsi työläisille tarkoitettujen kohtuutasoisten ja hintaisten asumismahdollisuuksien luomista kaavoituksella, tonteilla, lainoilla ja kehittävien ja hyväksi katsottujen vapaa-ajan viettämismuotojen ja kulttuuririentojen tukemista sekä huolenpitoa vanhoista ja vanhenevista työntekijöistä. Poliittisesti aktiivisiin vasemmistolaisiin patriarkaalinen vallankäyttö ei suhtautunut suopeasti, mutta asemaansa sopeutuneet työläiset pääsivät osallisiksi yhtiöiden tarjoamista sosiaalisista eduista. Ja valtakunnan urheilukin hyötyi, tosin suojeluskuntien ei TUL:n kautta, kuten Valkeakosken ja Myllykosken edelleen jatkuva jalkapallovoima osoittaa. Samoin arkkitehtuuri ja yhdyskuntasuunnittelu hyötyivät erityisesti Alvar Aaltoa työllistäneen Ahlströmin pääjohtajan Harry Gulliksenin ja tämän vaimon Mairen suojeluksessa. Tätä patriarkaalista yhteiskuntavastuuta ei pidä ihannoida eikä siihen ole paluuta. Vaikka yhtiöiden valikoiva sosiaalipolitiikka
oli parempaa kuin sen kokonaan puuttuminen, oli se vain välivaihe, kunnes yhteiskunta pystyi ottamaan sille kuuluvan vastuun terveydenhoidosta, asuntopolitiikasta, sosiaalihuollosta, eläketurvasta, peruskoulusta, kirjastoista sekä liikuntatiloista. Paluuta ei myöskään ole työnantajapuolen yksipuoliseen saneluun työmarkkinoilla. Ammattiyhdistysliikettä tarvitaan työntekijöiden edustajaksi ja sopijaosapuoleksi. Sitä tarvitaan myös koko kansantalouden etujen ja menestyksen turvaksi. Vanhaan yhteiskuntavastuuseen liittyi vahva paikallisuus. Suomalainen metsäteollisuus ja iso osa muustakin teollisuudesta ei alun perin saanut nimeään perustajaomistajien, vaan perustamispaikkojensa mukaisesti. Kajaani, Kemi, Oulu, Valkeakoski, Nokia, Enso, Myllykoski, Kaukas, Kymin, Rauma, Outokumpu, Raahe ovat tästä esimerkkejä. Perhe- ja sukuomistus ylläpiti myös sellaista yhteiskuntavastuuta ylläpitäviä siteitä ja käyttäytymisnormeja, joita kasvottomien omistajien, palkkarenkien johtamat monikansalliset suuret pörssiyritykset eivät enää tunnusta, eivätkä edes tunnista. Yhteiskuntavastuu tarkoittaa laajaa vastuunkantoa yritysten päätösten ja toimien seurauksista. Joissain asioissa se toimii paremmin kuin toisissa, parhaiten silloin kun asia on kyse selvästä, valvotusta ja sanktioidusta normistosta. Huonommin se toimii, kun yritykset tekevät kauaskantoisia päätöksiä toimintojensa uudelleenjärjestelyistä. Niistä seuraavat yhteiskunnalliset seuraukset voivat olla huomattavasti laajempia kuin vain jokaisen yksilön kohdalla työpaikan ja työnantaman toimeentulon merkitys. Ja silloin aina huudetaan yhteiskuntaa apuun ja maksamaan. Tällainen yhteiskuntavastuun ulkoistaminen on asetettava vertailuun sen kanssa, miten yritykset samanaikaisesti ovat avokätisesti saaneet investointiavustuksia, tuotekehitystukea sekä työvoima- ja koulutuspolitiikan etuisuuksia. Yritykset ovat lisäksi hyötyneet kuntien kiinnostuksesta saada investointeja ja työpaikkoja. Seurauksena pitkäjänteisistä investoinneista yhteiskunta on myös turvannut yrityksille työvoimaa, jonka tiedot, taidot ja tuottavuus ovat Suomessa maailman huippuluokkaa. Yhteiskunta on kasvattanut vastuutaan työvoiman tarjonnasta ja laadusta, samanaikaisesti kun kansainvälistyvät yritykset ovat omaksuneet myös työvoiman käytössä uuden joustavuutta korostavan strategian, joka on saanut välillä sanonnan henkilöstö on yrityksen arvokkain voimavara kuulostamaan kevyeltä korulauseelta. On nyt kuitenkin merkkejä siitä, että yhteiskuntavastuun vaatimus on vahvistunut. Vaikka patruunojen aika on peruuttamattomasti ohi, tulee työntekijöiden hyvinvoinnista ja työpaikkojen vakaudesta huolehtimisen edelleen kuulua suomalaisen metsäteollisuuden tehtäviin. Yhteiskuntavastuu, yhdessä sopiminen ja pitkäjänteisyys ovat niitä tekijöitä, jotka tuottavat myös yrityksille pitkän tähtäyksen hyötyjä. Pitkän tähtäimen hyötyjä voidaan saavuttaa myös kestävän kehityksen avulla, vaikka se valitettavan usein koetaan ristiriidaksi yritysten kannattavuuden ja työllistämisen kanssa. Tulee kuitenkin muistaa, että kestävä kehitys muodostuu 3 toisistaan riippuvasta osatekijästä: ekologisesta, sosiaalisesta ja taloudellisesta kestävyydestä. Ja jos yksi pettää, niin muutkin pettävät. Kestävä kehitys haastaa myös kvartaaliajattelun, jossa yritysten toimintaa ohjaavat hyvin lyhyen aikavälin tuotto- ja tulostavoitteet. Jos yritys likaa maineensa, siitä tuleva imagotappio ja siitä seuraava taloudellinen vahinko tulevat vaikuttamaan
pahimmassa tapauksessa vuosia yritysten toimintaan. Ja tällaisella vahingolla on tietysti myös suora vaikutus työllisyyteen ja yrityksen kykyyn osallistua kansantalouden tukemiseen. Ja tästäkin syystä hallitusten tulee edellyttää yrityksiltä yhteiskuntavastuuta. Monet yritykset ovat ymmärtäneet, että liittyminen mukaan vapaaehtoisiin yhteiskuntavastuuseen sitouttaviin sopimuksiin ja järjestelyihin on niiden omien etujen mukaista. Sopimukset eivät kuitenkaan yksin riitä ja voivat johtaa jopa kilpailua vääristävään ja epäreilua yritystoimintaa suosimaan vapaamatkustamiseen. On myös huomattava, että kaikkiin lupauksiin ja mainetodistuksiin ei voi aina luottaa. Esimerkiksi eräät viimeaikaiset järkyttävät tehdastapaturmat kehitysmaissa ovat voineet tapahtua yrityksille, jotka ovat vain vähän aikaisemmin saaneet tarkistuksissa ja arvioissa puhtaat paperit. Vastuullisuutta onkin edistettävä sekä kansallisilla että kansainvälisillä velvoitteilla sekä niiden tehokkaalla valvonnalla. Jo nyt YK:n ja OECD:n piirissä sovittujen ohjeistojen mukaan yritysten tulee kunnioittaa kansainvälisesti päätettyjä ihmisoikeuksia. Niihin kuuluvat niin sanan- ja kokoontumisvapaudet kuin oikeudet ihmisarvoiseen asumiseen ja perusturvaan. Ihmisoikeuksien toteuttamiselle on keskeistä, että hallinto on vapaa myös yritysten ja poliittisten päättäjien välisestä korruptiosta. Tämän varmistamiseksi on myös tärkeää antaa työntekijäjärjestöille riittävät mahdollisuudet toimia ihmisoikeuksien ja työelämän perusoikeuksien toteuttamiseksi. Pidän välttämättömänä, että kansainvälisesti toimivien yritysten toimintaa seurataan ja ohjeistetaan. On myös hyvä tietää, millaisia vaikutuksia metsäteollisuuden investoinneilla on kehitysmaissa ja nousevissa talouksissa, kuten esimerkiksi Etelä-Amerikassa. Tässä kannustan myös ammattiyhdistysliikettä yhteistyöhön myös ympäristöjärjestöjen kanssa, koska on pitkällä tähtäyksellä todella vahingollista, jos nämä nähdäisiin jollain lailla vastakkaisena. Pitää osata yhdistää sosiaalisesti ja ympärillisesti kestävä kehitys siten, että se tukee myös vahvaa taloutta. Nousevien talouksien myötä niin Aasiassa kuin Latinalaisessa Amerikassa on syntynyt uutta kulutuskykyistä keskiluokkaa. Ja tämä on lisännyt kiinnostusta luonnonvaroihin ja maapohjaan, samoin kuin metsävaroihin. Siksi onkin tärkeää, että myös metsä- ja paperiteollisuuden toimialaa katsotaan kokonaisuutena arvioitaessa kestävän kehityksen ja vastuullisuuden kysymyksiä niin kotimaassa kuin kansainvälisesti. Lähtökohtana tulee olla kestävällä tavalla maanomistusolojen sekä luonnonvarojen käytön kehittäminen, samoin kuin paikallisen väestön ja työntekijöiden elinmahdollisuuksien ja oikeuksien turvaaminen. Suomalainenkin yritys joutuu investointipäätöksiä tehdessään vertailemaan kotimaista ja kansainvälistä toimintaympäristöä. Kehittyvissä maissa työelämän perusoikeuksiin ja maanomistukseen liittyvät asiat ovat keskeinen riskitekijä yritystoiminnan vastuullisuudelle ja vakaudelle. Yleisesti ottaen haasteet liittyvät raaka-aineen saatavuuteen, tuotantokustannuksiin sekä nousevien talouksien suhteellisesti nopeampaan asiakaskunnan kasvuun. Menestys on monen tekijän summa. Yhteiskuntavastuullinen yritys ei ryntää halvimman työvoiman tai heikommin suojellun ympäristön perään, vaan arvioi huolellisesti, miten sen toiminta, yrityskuva sekä työntekijöiden sitoutuminen laadukkaaseen tuotantoon voidaan turvata kestävällä tavalla. On tärkeää, että yritysten henkilökunta osallistuu tähän keskusteluun oman yrityksen toiminnan ja investointien vastuullisuudesta mukaan lukien nimenomaan työn perusoikeuksien kunnioittamisen. Investointien suuntaaminen useaan maahan on edellytys
monen kansainvälisesti toimivan yrityksen tulevaisuudelle. Ulkomaille tehtävien investointien ei kuitenkaan tule tapahtua kotimaisen tuotantokapasiteetin ja työpaikkojen kustannuksella. Suomalaisyritysten ulkomailla tapahtuvasta arvonlisästä tulisi suunnata kotimaan tuotantokapasiteetin ja työpaikkojen kehittämiseen aina riittävä osuus. Ei ole hyväksyttävää, että yritysten ulkomailla, sen paremmin kuin kotimaassakaan, tekemä voitto valuu veroparatiiseihin. Konsernin sisäisiä palveluja ja varainsiirtoja, niin sanottuja siirtohinnoittelua, tulee valvoa ja säädellä nykyistä tehokkaammin. Veropakoilusta tulee tässäkin päästä eroon. Ja Suomen hallitus on ollut keskeisesti nostamassa veroparatiisien ja veronkierron vastaisen toiminnan asialistalle niin EU:ssa kuin laajemmin kansainvälisessä yhteistyössä. Yritysten kansainvälisen toiminnan ollessa yhä enenevässä määrin kansalaisjärjestöjen ja kuluttajien suurennuslasin alla vastuullisella toiminnalla voi olla huomattavaa myönteistä vaikutusta yritysten kannattavuudelle ja toiminnalle. Vastuullisuus pitääkin nähdä liiketaloudellisesti kannattavana mahdollisuutena eikä minään kustannuksia lisäävänä pakkopullona. Valtioneuvoston viime syksynä hyväksymä yhteiskuntavastuulinjaus asetti tavoitteeksi, että Suomi on yhteiskuntavastuun mallimaa. On turha kuvitella, että tämä toteutuisi ilman suomalaisyritysten ja viranomaisten aitoa halua kehittää yritystoimintaa vastuullisempaan suuntaan. Yritysvastuu voi olla suunnan näyttäjä sosiaalisille uudistuksille, jotka myös palvelevat yhteiskunnan kokonaiskehitystä. Osa suomalaisista metsäalan yrityksistä osallistuu koulujen, asuntojen ja infrastruktuurin kehittämiseen Aasian ja Latinalaisen Amerikan investointikohteissaan. Tämä toiminta muistuttaa metsäpatruunoiden historiallista toimintatapaa Valkeakosken tai Myllykosken tapaisten paikkakuntien kehityksessä. Tulevaisuudessa on tärkeää, että suomalaisen tietotaidon viemisen lisäksi metsäteollisuuden vientituotteena olisi enenevässä määrin myös suomalaisen vastuullisen toiminnan malli. On tärkeää, että yhteisöjen ja yhteiskunnan kehitys ei nähtäisi vain hyväntekeväisyytenä, vaan ymmärretään oikein se, miten oikeus opetukseen, ihmisarvoiseen asumiseen ja syrjimättömästi saataviin palveluihin ovat kansainvälisesti hyväksyttyjä ihmisoikeuksia. Molemminpuoliseen luottamukseen ja kunnioitukseen perustuva yhteistyö ammattijärjestöjen kanssa on tärkeä menestystä tukeva voimavara. Metsäsektorilla on erityinen merkitys vaurautemme kehityksessä. Tätä vaurautta on kyetty pitkäjänteisesti kehittämään yritysten ja työntekijöiden kanssa yhteistyössä, luonnonvarojen riittävyydestä ja monipuolisuudesta huolehtien. Meillä on näin vahva kansallinen osaamispohja vastuulliselle yritystoiminnalle, myös Suomen rajojen ulkopuolella, ja tätä osaamispääomaa ei saa hukata. Suomalaiset metsäfirmat toimivat monissa asioissa oikeansuuntaisesti. Ne ovat vähentäneet ympäristön kuormittamista merkittävällä tavalla. Lisäksi ennen niin yleinen kritiikki yritysten huonosta innovointikyvystä on saanut väistyä uusien laajemminkin biotalouteen liittyvien innovaatioiden tieltä. Lääketeollisuuden älykkäät pakkaukset, metsäteollisuuden sivuvirtoihin perustuva biodieseltuotanto, rakentamiseen kehitetyt puumuovikomponentit, rakenteet sekä liuko- ja nanosellu ovat sellaisista tuotekehityksestä esimerkkejä, joiden voi toivoa antavan suuntaa niin metsäteollisuuden tulevaisuuden visioille kuin suomalaiselle vientiteollisuudelle laajemminkin. Suomalainen metsäteollisuus on tullut pitkän matkan yksinkertaisesta perustuotteita valmistavasta tikunkeittäjästä
ja vain Suomen rajojen sisällä toimivasta teollisuuden alasta yhdistelmäksi perinteistä tuotantoa ja kasvavaa biotaloussektoria. Jatkossa sen menestys edellyttää kestävän kehityksen korkeimpien standardien noudattamista. Arvoisa liittokokousväki, hallitusohjelmassa korostetaan sitä, että hyvinvointi syntyy työstä. Suomen tulevaisuuden menestys sekä hyvinvointivaltion kestävä rahoitus ovat riippuvaisia korkeasta työllisyysasteesta. Tavoitteena on varmistaa kaikille työhön kykeneville mahdollisuudet ja kannusteet työhön osallistumiseen, pidentää työuria sekä turvata elinkeinotoiminnalle hyvät toimintaedellytykset. Kilpailukykyämme vahvistuu sillä, jos ja kun työmarkkinoilla vallitsee luottamuksen ilmapiiri, joka sitouttaa kaikki osapuolet yhteisiin päämääriin. Toivotan Paperiliitolle ja sen väelle parhainta menestystä ja taistelua suomalaisen metsäteollisuuden vahvuuksien edelleen vahvistamiseksi suomalaisen työn eduksi. Kiitos. Kiitoksia vielä, arvoisa ministeri. Hyvät liittotoverit, meille on tänne liittokokoukseen saatu myös kutsuvieraita, niin kotimaisia kuin kansainvälisiäkin, ja tässä vaiheessa haluaisin esitellä heidät. Pyydän, että osoitamme suosionosoitukset vasta esittelykierroksen jälkeen aikataulusyistä. Esittelen ensin kotimaiset kutsuvieraat. Kuten esillä jo oli, valtioneuvostosta meille on saapunut ulkoministeri Erkki Tuomioja. Omaa keskusjärjestöämme SAK:ta meillä on saapunut edustamaan puheenjohtaja Lauri Lyly ja Matti Huutola. Sitten meillä pitäisi olla Suomen työväen urheiluliitosta TUL:stä kansanedustaja Sirpa Paatero, mutta onko paikalla? Ei ole. Suomen ammattiliittojen solidaarisuuskeskuksesta meille on saapunut toiminnanjohtaja Janne Ronkainen. Ja Työväen sivistysliitosta Kari Anttila. Ei ilmeisesti hänkään ole paikalla. Sitten seuraavana Kiljavan opiston rehtori Timo Henriksson, talouspäällikkö. Ja Kansan sivistystyön liitosta Tarja Muukkonen, mutta ilmeisesti hänkään ei ole paikalla. Myös Paperiliiton edellinen puheenjohtaja Jouko Ahonen on kunnioittamassa kokousta. Ja Taalerin tehdas Oy:stä Olli Englund. IF-vakuutusyhtiöstä meille on saapunut Leila Perälahti. Ja kutsuttuna ovat paikalla myös tilintarkastajat Martti Haapakoski ja Pasi Puranen. Olemme saaneet kunnian vastaanottaa myös kansainvälisiä kutsuvieraita. Ja ensimmäisenä haluan toivottaa tervetulleeksi maailmanlaajuisen teollisuustyöntekijöiden yhteisjärjestön Industry All Global Unionin sellu- ja paperiteollisuuden johtajan Anatoli Surinin. Eurooppalainen vastaava teollisuusfederaatio Industry All Europe Trade Unionista meille on saapunut Jorma Rusanen. Ja pohjoismaisia teollisuustyöntekijöiden yhteisjärjestö Nordic Innia edustaa Mikko Hakkarainen.
Kansainvälisistä veljesliitoista meille on saapunut Ruotsin Pappersista puheenjohtaja Jan-Henrik Sandberg, Henri Heiniö ja Lars Wollstedt. Norjan Fellesforbundetista Cecilia Benjaminsen. Ei taida olla paikalla. Venäjän metsäalan liitosta puheenjohtaja Oleg Kutorenko. Ja Pohjois-Amerikasta United Steelworkers USV:stä Benjamin Davis. Uruguayn paperi- ja sellutyöntekijöiden ammattiliitosta meille on saapunut Juan Mancepo ja José Gomez. Ja Brasilian vastaavasta paperityöntekijöiden ammattiliitosta Sinapista Carlos Ribeiro Monteiro sekä Iduigues Ferreira Martins. Kaikille kutsuvieraille tervetuloa tähän liittokokoukseen. Seuraavaksi keskusjärjestön SAK:n tervehdyksen meille tuo Lauri Lyly ja kansainvälisten kutsuvieraiden tervehdyksen Jan-Henrik Sandberg. Lauri Lyly, ole hyvä. Arvoisa ministeri, hyvät ammattiyhdistystoverit, kotimaiset ja kansainväliset kutsuvieraat. Euroalueen talouden supistuminen jatkuu jo toista vuotta peräkkäin. Talouskasvu Euroopassa on jäänyt merkittävästi Yhdysvaltoja alhaisemmaksi jo finanssikriisin alkamista lähtien. Monen mielestä Euroopan talouskriisi alkaa tätä menoa vaikuttaa pysyvältä olotilalta. Euroopassa tarvitaan nyt pikainen käänne kohti parempaa taloutta ja työllisyyttä. On hyvä, että aina EU:n komissiota myöten on alettu ymmärtää, että leikkauksilla ja muilla taloutta supistavilla toimilla ei saada kunnollista talouskasvua aikaiseksi. Suomen etu ei ole se, että merkittävä osa euroalueesta pidetään talouden säästöohjelmilla lamassa. Se tarkoittaa sitä, että vientiteollisuutemme ei löydä markkinoita. Se tarkoittaa myös sitä, että omakaan taloutemme ei kasva, jolloin kuluttajilla ei ole ostovoimaa yksityisten palvelujen käyttämiseen, emmekä pysty keräämään niitä verotuloja, joilla rahoittaisimme julkiset palvelumme. Suomen bruttokansantuote on Tilastokeskuksen tietojen mukaan supistumassa. Vuoden ensimmäisellä neljänneksellä BKT laski 2,1% vuoden takaiseen tilanteeseen verrattuna. Viime vuoden viimeiseen neljännekseen verrattuna BKT supistui 0,1%. Eilen Suomen Pankki ennusti kokonaistuotannon pienevän tänä vuonna 0,8 prosenttiyksikköä. Myös Suomen työllisyystilanne on kääntynyt viimeisen puolen vuoden aikana selvästi huonompaan suuntaan. Työllisyys koettelee kovimmin tällä hetkellä vientialoja. Vuonna 2007, ennen talouskriisiä, teollisuudessa oli palkansaajia noin 400 000. Viime vuonna teollisuudessa oli noin 330 000 palkansaajaa. Eli nykyisen kriisin kuluessa
muutamassa vuodessa on menetetty 70 000 teollista työpaikkaa. Suomen teollinen selkäranka nitisee nyt todella. Tässä tilanteessa teollisuuden toimintaedellytyksiä ei voida enää säätelyllä tai muilla rasitteilla lisää heikentää, kun muistetaan muun muassa rikkidirektiivin aiheuttamat kasvavat kustannukset. Tänä vuonna talouden hidastuminen on alkanut näkyä laajemminkin. Vähittäiskaupasta ja muilta palvelualoilta sekä rakennusalalta on saatu huonoja uutisia. Julkisen talouden ahdinko taas näkyy kunnissa lomautuksina ja valtiolla henkilöstön vähennysohjelmina. Tilannearvio on siis erittäin synkeä. Työttömyysluvut vain vahvistavat synkeää kuvaa. TEMin huhtikuun tilaston mukaan työttömiä on 279 000, mikä on 40 200 työtöntä enemmän kuin vuosi sitten. Pitkäaikaistyöttömiä on kasvanut 10 000 ja nuorisotyöttömiä 7 000. Näin ei voi enää jatkua. Tästä lähtökohdasta meidän on nyt avoimesti arvioitava sitä, mikä on SAK:n ja muiden työmarkkinajärjestöjen rooli ja mitä pitäisi tehdä. Sopimuksia tehtäessä pitää huomioida ympäröivä maailma. Tätä työttömyystodellisuutta vasten kysyin 3 viikkoa sitten SAK-valtuustolta, mikä on työttömyysuhan alla oleva SAK-laisen jäsenen kannalta paras työmarkkinaratkaisu tässä tilanteessa. Valtuuston näkemys oli, että pitää hakea kattavaa työllisyyttä ja ostovoimaa tukevaa työmarkkinaratkaisua. Hyvät kuulijat, tulevana syksynä meillä on edessämme todellinen neuvotteluhaaste. Tuolloin esillä ovat sekä työehtosopimusneuvottelut että eläkejärjestelmän uusimiseen tähtäävät neuvottelut. Julkisuudessa nähtyjen kannanottojen perusteella neuvotteluista on tulossa erittäin hankalat. Maaliskuussa käydyt sopimustunnustelut kaatuivat palkankorotukseen ja eläkemaksuun. Epäilen, että ne ovat myös syksyn kuumat asiat. Minun mielestäni SAK-laisen liikkeen kannalta iso asia on se, mitä asioita olemme yhdessä valmiita viemään eteenpäin. On myös hyvä tiedostaa, että välineet valitaan asioiden mukaan. Toiset asiat on helpompi viedä ratkaisuun laveammassa pöydässä ja toiset taas liittopöydässä. Vaikkei eläke- ja sopimusneuvotteluja pidä sotkea keskenään, merkitystä on sillä, miten sopimusneuvottelut alkusyksystä lähtevät liikkeelle. Jos ne käynnistyvät hankalissa merkeissä, se ei todennäköisesti tiedä hyvää eläkeneuvottelujen etenemiselle. Näin ollen sopimusneuvotteluun lähdettäessä meidän on oma valmistautuminen pitää erityisellä huolellisuudella tehdä. Aikataulusta puhuttaessa enemmän tai vähemmän sopimusneuvottelujen kanssa menee joka tapauksessa päällekkäin ensi vuoden työeläkemaksusta sopiminen. Muuten eläkeneuvottelujen alku tulee ajoittumaan lähemmäs joulua kuin alkusyksyä. Viime viikon maanantaina SAK:n hallitus linjasi tavoitteita sopimusneuvotteluissa. Työntekijöiden työelämän turvan parantaminen nousee keskiöön työllisyyden ja palkkaratkaisujen lisäksi. Palkkaratkaisun on tulevalla kierroksella oltava sellainen, että se turvaa palkansaajien ostovoiman kehityksen ja kaventaa palkkaeroja. Lisäksi SAK:n solidaariseen palkkapolitiikkaan linjaan kuuluu se, että korotusten on oltava euromääräisiä prosenttikorotusten sijaan. Työelämän turvassa SAK haluaa nostaa neuvottelujen osa- ja vuokratyöntekijöiden aseman parantamisen. Yhtenä suurimpana ongelmana
ovat viime aikoina yleistyneet niin sanotut nollasopimukset, joka tarkoittaa, että työntekijällä on työsuhteessa, että hänellä välttämättä ei ole viikon aikana yhtään työtuntia. Harmaan talouden torjumisessa ja sopimusten noudattamisessa alipalkkauksen kriminalisointi on tärkeä tavoite. Työttömyysturva on edelleen kehitettävä siten, että työttömälle lyhytaikaisten töiden vastaanottaminen olisi helpompaa. Sopimusneuvottelussa tavoittelemme myös sitä, että sopimusten katkoajat eri alojen välillä saataisiin yhtenäistettyä nykyisestä. Paljon on asioita, joita pitäisi viedä sopimuspöytään. Neuvottelupöytään on myös saatava sellainen työnantajapuoli, joka oikeasti haluaa rakentaa yhdessä Suomen tulevaisuutta, työllisyyttä ja kasvua. Nyt työnantajien toiminta näyttää siltä, että päätökset ilmoitetaan ja neuvottelutila on niissä olematon, kuten esimerkiksi valtakunnan sovittelija-asiassa viimeksi nähtiin. Yhden liiton ideologinen ylivalta EK:n sisällä määrittelee liikaa tällä hetkellä suomalaista työmarkkinatoimintaa. Työnantajapuolen EK-liikkumatila hakee yhteisiä, joko Suomen kannalta järkeviä ratkaisuja, näyttää olevan olematon. Onneksi on osa työnantajia ja maan hallitus kantamassa samanlaista huolta kuin palkansaajapuoli Suomen pärjäämisestä. Tästä syystä en ole heittänyt kirvestä kaivoon, etteikö syksyllä kannattaisi hakea laajapohjaista työmarkkinaratkaisua. Vuosien varrella on tullut todistetuksi, että laajapohjaiset työmarkkinaratkaisut eivät ole koskaan syntyneet ilman palkansaajapuolen yhteistä ja kovaa tahtotilaa haluta niitä. On myös muistettava, että jos haluamme vaikuttaa yhteiskunnan kehitykseen, on se ainut sopimusväline tehdä niin. Eläkeneuvotteluissa SAK tulee korostamaan nuorille annetun eläkelupauksen toteutumista sekä ikääntyneiden aseman parantamista. Korostamme myös, että eläkejärjestelmän korjaaminen on liian kapea näkökulma, jos työuria oikeasti halutaan pidentää. Me tarvitsemme siihen ennen kaikkea hyvää työllisyyttä, työelämän kehittämistä, osaamisen vahvistamista, parempaa johtamista, hyvää työterveyshuoltoa ja niin edelleen. Eläkeneuvottelut ovat erittäin tärkeä neuvotteluprosessi, koska uudistuksia tehdään siihen harvoin ja vaikutukset kestävät vuosikymmeniä eteenpäin. Kaikista näistä asiakokonaisuuksista näemme, että meillä on edessämme superneuvotteluvuosi. Siinä mitataan liittojemme yhteistyö ja voima jälleen kerran. Hyvät Paperiliiton liittokokouksen osanottajat, kuten jo puheenvuoron alussa totesin, teollisuuden merkitys Suomen ja suomalaisten hyvinvoinnille on elintärkeä. Jos teollisuutemme, erityisesti vientiteollisuutemme, yskii, on sillä vaikutuksensa ennen pitkää myös sekä yksityiseen että julkisiin palveluihin. Metsäteollisuus, jota te edustatte, on viime vuosina ollut todella kovan rakennemuutoksen kourissa. Yhteiskunnan tehtävänä on etenkin vaikeassa tilanteessa tehdä kaikkensa, jotta vaikeuksissa oleville aloille saataisiin uutta puhtia. Metsä- ja paperiteollisuus kaipaa tällä hetkellä maamme poliittisilta päättäjiltä linjauksia, joilla olisi myönteinen vaikutus siihen, että yhtiöt investoisivat Suomeen. Lisäksi on edelleen tasoitettava maaperää uusille innovaatioille, joita Suomen metsä- ja paperiteollisuuteen saadaan luoduksi uusia tuotteita ja nostettua alan jalostusastetta. Mutta myös yrityksen on kannettava vastuunsa itse. Yritysten yhteiskuntavastuusta on puhuttu pitkään,
juuri niin kuin Tuomioja äsken puhui. Mutta ainakaan liiasta sinnikkyydestä tässä asiassa yrityksiä ei voi syyttää. Viime vuosina olemme turhan usein todistaneet, kuinka sinällään kannattava, voittoa tekevä yritys lomauttaa tai irtisanoo henkilöstöä ja jakaa samaan aikaan osinkoja omistajilleen. Näin ei voi jatkua yhteiskunnan moraalisen selkärangan katkeamatta. Esimerkiksi työntekijöiden muutosturvaan tarvitaan edelleen tuntuvia parannuksia, niin kuin puheenjohtaja Vanhalla totesi. Nykyisessä vastakkainasettelun työmarkkinailmapiirissä työntekijöiden on tiivistettävä entisestään omia rivejään. Muuten emme pärjää työnantajien, yritysten kanssa, jotka tuntuvat koventamaan otteitaan jatkuvasti. Tässä omien rivien tiivistämisessä Paperiliitolla on aina ollut ja varmasti tulee olemaan merkittävä rooli. Liittonne ääni kuuluu SAK:laisen perheen sisällä ja laajemminkin yhteiskunnassa. Arvoisa kokousväki, teillä on edessänne 3-päiväinen työntäyteinen liittokokous. Uskon, että teillä on valmiutta tehdä päätöksiä ja linjauksia, joilla parannatte omien jäsenten edunvalvontaa ja lisäätte SAK:laisen liikkeen voimaa, luotte linjauksienne myötä myös Suomeen lisää vaurautta. Hyvää ja menestyksekästä liittokokousta teille kaikille.